Heipä hei ja hellurei! Nyt on sen aika. Uusista hahmoista. Tätä hahmoa on pyytänyt Eila Seppälä, Pirkko Muukka, Merja Pekola, Perttu Katainen, Marko Heinonen, Katri Kutri, Niko Pulliainen, Heidi Ruusuvuori, Roni Hurskainen, Jaana Viikman, Jari Käkönen, Ville Tahvanainen, Ville Rosenberg, Sari Vuoranen, Arto Hämäläinen, Joonas Leppäkynnäs, Jenni Kasurinen, Markku Koski, Henna Hännikäinen, Tommi Reponen ja lista vaan jatkuu ja sehän on tietenkin Antero Mertaranta. Antero Mertaran ensi esitys, otetaan siitä pieni pätkä nyt siis tähän ja katsotaan mitä tapahtuu. Minkälaisen tuomion saan teiltä Antero Mertsi Mertarannan soundista. Tämä on siis oman nimi ensi esitys ja homma siis kehityksen alla, mutta jotain tämmöistä hänen suurin piirtein olisi. Elikkä Sakari Manninen pesode tulee mukaan, Manninen vetää! Ja siellä on Sakari Manninen lyö Suomen 4 parhaan joukkoon. Ai. Sakari Manninen, tämän ottelun ylivoimainen tähti, laittaa kiekon yläpeltiin niin, että rapina kuuluu. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali. Siinä oli pieni pätkä niin sanotusti Mertsi Mertarantaa. Muutamat ainakin hyväksyviä nauraduksia. Siinä ensi esiintyminen Antero Mertarannalle näihin lähetyksiin. Kun nyt päästiin lätkäaiheisiin, niin Jasu Helenius kysynyt paljon kovasti Tamia. Otetaan sitten Tamminen tänne mukaan. Mitä sanoo Tami? Rakkaat siskot ja hyvät veljet. On kerrottava. Tässä on tänään on Principin Momentum, eli henkinen Game 7 ja finaali samaan aikaan. Ja jos lähdetään miettimään, mitä kuuluu pesäpallolle. Pesäpallo, voin kertoa teille, meidän kansallislaji. Pesiksessä kausi alkaa pikkasen myöhemmin tällä kaudella, mutta mikä on se sotkama jymyn taktiikka? Mä otin tuossa yhteyttä, kaverit sanoivat back to basics. Eli pojat on palanneet takaisin pesille. Se on niin sanotusti poikittainen maila. Respect the ajolähtös, pesäpallo eli ping pong show. Ja niin se on bum bum mum ja 5 minuuttia epäeroottinen käytös. Meidän täytyy muistaa tänään, joka me kaikki muistamme totta kai tällaisena korona-aikoina. If you can't stand the heat, stay out of the kitchen. Eli jos sulla ei seiso, niin älä tuu keittiöön. Se asia, mikä mua tässä pääsiäisenä on mietittynyt kovasti, totta kai tällaista voi sanoa, erittäin kova luokan heteromiestä mä oon miettinyt sitä, minkä takia taitoluistelussa ei ole miespareja. Rakkaat siskot, hyvät veljet, sanon kuitenkin, että kiss eli keep it simple stupid, jatka miettimistä, rakkaat siskot, hyvät veljet. Hienoa. Kiitos Tami. Kiva, kun pääsit käymään täällä. Ja kiitos Sirpa kommentista. Teemu Selännettä muuten kuuntelin. Teemu Selännettä oli Aleksi Valavuoren haastelussa. Ja Teemu Selännettä on muuten aika mainio. Hänkin on muuten tuolla listalla, mitä olette toivoneet kovasti. Siellä on niinku huikea kaveri. Ja niinku siellä on sellainen hauska sellainen naurahdus, mikä pitää ottaa haltuun. Sitä mä vielä osaan, mutta siellä taidovissa se on huikea kaveri. Ja se on aina se huikea kaveri. Huikea kaveri, se on kiva, kun se koo se on niin pikkasen särähtää korvussa. Ja oli kiva kaveri. Teppo oli kiva kaveri. Ja voi tarvinnut koskaan ei tarvinnut lätkäkassiin mun kantaa, koska mulla oli Sherpa, mun vaimo Sherpa. Kantumun kassit. No niin, joo, hyvä, kiitos. Tämä oli tämmöinen alustava Teemu Selänne kokeilu, että jostain tuolta suunnalta se lähtee. Hei, Kai Kunnasta muun muassa Sami Tönruus ja kumppanit on pyytäneet, joten niin otetaan nyt sitten myöskin, totta kai kun nyt sen lätkään päästiin, niin Oi, Kaitsu is back. Kaitsu on takaisin, joo, hyvää iltaa, välkommen, besta tittare, eli molemmat katsojat minä, ja heter Kai Kunnas. Eli ruotsiksi kanske en ut små utbukning, mutta ei, kuinka pitkälle voi hypätä luistimet jalassa? Oi, sitä on mietitty. Ja jos hyppää luistimet jalassa, niin tuleeko siitä samanlainen hiki kuin jääkiekossa, eli lätkä svettis? Edesant, jaa. Mutta ei, nyt jos miettii, voiko luistimet jalassa hyppiä? Ja kun voi, totta kai,
Voiko mennä pitkälle? Long? Entä sitten ylös, alas, korkealle? Hög? Syrjä hyppy? En knulla hoppa. No niin, hei. Nyt käki kukkuu. Keikel kukkuu. Viimeisen kerran kukkuu. Mutta hei, jo haluan kertoa teille. Kukaan ei ehkä sitä tiedä, mutta minä olen ainoa mies maailmassa, joka on uinut Teemu Selänteen kyynelissä. Joo, voi että, Deva Chance League oli herkkää, siellä uitiin. Ai ai, Shuttonokso, myös 17, vaikka Teemu oli 8. Ai ai, 8 pasi oli Teemu. Mutta nyt, hyvät ystävät, kanske en små utbukning kaitsu kunnas kiittää. Ai ai! Hienoa, Kaitsu. Kiva, kun pääsit käymään täällä. Me nimenomaan ollaan sua kovasti kaivattu tänne linjoille. Mulla on kysytty sitä, että mistä mä näitä juttuja keksin. Ja voin kertoa, että hyvin paljon niitä tulee itse keksittyä. Mutta iso kiitos Frans Åkerbergille. Fransin kanssa me ollaan aina puhelimitse tai netin välityksellä sitten vähän yhdessä näitä ideoitu ja näin poispäin. Josta tuli mieleen, että mä sanoin Fransille, että merisää oli viimeksi, oli pyritty merisäätä, ja kuulemma se herätti paljon muistoja, hyviä muistoja lapsuudesta ja näin poispäin, ja mä ajattelin, että sanoin Fransille, että ehkä pistää uusi merisää, ja hyvät naiset ja herrat, Fransin merisää, se kuulostaa tältä. Ja nyt vuorossa on tulevan kesän merisää. Kaikilla merialueilla kesäkuun ajan vaihtelevaa luoteenpuolista tuulta, ajoittain vesi- ja räntäkuuroja. Juhannuksena tiedossa märkää. Selkämeren alueella matalapainetta, purjehtijoilla nousevaa verenpainetta. Suomenlainen itäosaan saapuu korkeapaineen selänne, Kotkan meripäiville sen sijaan Teemuselänne. Ruisrokin aikaan koko Turun merialue on pilvessä ja sen odotetaan jatkuvan torstaista maanantaihin saakka. Kaikilla rannikkoalueilla ihmetellään nyt, että mistä se nyt tuulee. No niin, hei, päästiin jälleen niin sanotusti merisään meininkiin. Hei, nyt sitten mennään Niinistöä pyydetty, niin sano Niinistö, sä olet miettinyt jo aikaa koronan jälkeen, millaisen miettein? Jep, jep, hyvät kansalaiset, metwurstit. Tässä kun aurinko alkaa paista ja mennään kohti kevättä, tämähän on hyvin monissa taloyhtiöissä kevät talkoiden aika. Ja koska nyt noita talkoita ei kovin paljon kaiketenkin voida pitää, niin yleisesti voin vain sanoa, että talkoot ovat mainio tapa saada muut tekemään itsellesi hyvää. Tämän kerroi myös Amerikan presidentille Donald Trumpille. Donald Trump muuten taas veti ihan mainioita taas. It's the greatest, no, I'm not gonna give any money, no money, no more money to anything, whatever, WHO, whatever, HBO, I don't know, CNN, it's the fake news, the greatest fake news. I can tell you everyone, this is the greatest evening, greatest evening ever. I have made some puzzles. You know, puzzle, it's the greatest puzzle. I made maybe the hardest puzzle ever just during the weekend, during the Easter. Actually, I can tell you, I made a puzzle. It took only 1 week from me. And when I look at the box, the box of the puzzle, it said it usually takes about 5 to 6 years. So it's really difficult. It's really difficult. But I can tell you, I'm going to open the States. Just in a few days. It's the greatest evening. Hienoa, kiitos Trump. Hienoa, että pääsit tänne näin vetämään juttua. Hei, mun täytyy kertoa, Matti Vanhasta pyystössä, oli Sirpa, joka pyysi, tai näin tota noin, niin mua itse asiassa niin kun, huvittaa se, mä oikeesti, siis Matti Vanhanen, hieno tyyppi, mulla ei mitään häntä vastaata näin, mutta musta on hauskaa se, että tällä hetkellä hän hyvin paljon kaikki mediat tykkää pistää tietenkin niin kuin nuorta naispääministeriä ja iäkkäämpää mies presidenttiä vastakkain, ja tavallaan tämä vastakkainasettelu on ollut tässä pitkintä koronaa, ja se on ollut niin kuin, musta huvittava on se, että puhemies Vanhanen on niin kuin
jäänyt uutisissa aina pimentoon, mutta aina sitten jotain se keksii jonkun pienen uutisen, mistä hän sitten tulee kertomaan. Ja mä oon niinku vienyt tätä nyt niinku pidemmälle vaan, tätä Vanhasen niinku muka. Tää on nyt mun mielikuvitusmaailma, mutta se on, tässä on pientä totuutta, että Vanhanen vähän keksii tämmöisiä juttuja, että hänkin pääsi vähän otsikoihin, kun Sanna-Maria Niinistö koko ajan vie kaiken tilaa. Että kun nyt pyydettiin, niin ilman muuta me otetaan Matti Vanhanen, tervetuloa. Oikein hyvä huomio, että puhemieskin pääsee ääneen. Täällä on hyvin erilainen. Täytyy sanoa, että nyt on hienoa, että VTT tutkee. Eli siis VTT, eli Vanhasen takapihan toimisto, jossa me ollaan tutkistu hyvin paljon erilaisia asioita. Ja meillä oli aikanaan lautakasa, jota hyvin pitkään tutkittiin, mutta kyllä täytyy muistaa, että nyt on nämä maskit. Erilaiset maskit ja erityisesti Tiina Jylhältä tuli erittäin hyviä maskeja. Ja ajattelin ihan, että voidaan käydä läpi, millaisia maskeja se on, mikä niistä on nyt VTT:n tutkimusten mukaan se paras. Ja nyt kun on hyvin paljon puhemiehenä, haluan muistaa nyt tämä korona, kirjoitetaan C, eli se on sorona, laustan soronavirus, että se on niin minun panos tähän asiaan. Eli soronavirus, ja tässä on Tiina Jylhän maski. Ensimmäinen maski, joka on, vedetään tänne korvien taakse näin. Ja hyvin testattu tässä on, tämä on hyvin läpäisee molempiin suuntiin, että siitä voi vaikka puhaltaa läpi. Ja pöpö kulkee hienosti, ja se on hyvä, se on VTT:n tutkiva, Vanhasen takapihan toimiston tutkima, ja sitten on tämä seuraava maski. Tässä maskissa tässä lukee FFP3, se on paras luokitus, mitä Tiinalta sai, FFP3-luokitus, ja tätä pystyy myös sairaaloissa käyttämään. Se meidän tulee muistaa. Ja tämä FFP3-maski, niin sitä on miettinyt kovasti, miten päin tämä laitetaan. Ja tämä on hyvin vaikea laittaa korvien taakse. Ja tässä on huomattu, että tästä hyvin pitkälle ja nopeasti pöpöt leviää. Tässä pöpöt leviää ja ihmiset tulee hyvin lähelle, koska katsoit tämä FFP-maski, niin tämä tulee hyvin, ihmiset tulee hyvin lähelle. Ja nyt kun on nyt minulla, minun täytyy ihan rauhoittua hetkeksi, koska nyt tulee se kaikkein kovin juttu. Eli nämä kaksi maskia oli suoraan Tiina Jylhän lentokoneesta, mutta nyt on kuitenkin Matti Vanhasen VTT-testama kaikkein toimivin maski. Ja kun puhutaan siitä, että onko meillä riittävästi aineksia rakentaa maskeja, niin voi kertoa, että jokaiselta kotoa löytyy. Nimittäin tämä on kaikkein tehokkain maski, mitä on keksitty. Se on löytyy nimittäin vanhat jokaisen ukon kalsarit. Ja tämä kun kääntää väärinpäin nämä kalsarit väärinpäin ja sitten laittaa tällä lailla. Näin. Niin se, mikä tässä on hyvä, jahan siellä on pieni jarrutusjälkikin näkyy tuolla, no niin hyvä, mutta sen, että täältä voi hyvin kurkata. Ja mikä on paras, niin tässä on hyvä, helppo hengittää täältä ja mikä parasta, niin tämä on VTT-testissä tehty, että tämä päässä kun menee kauppaan, niin kun turvaväli on vähintään tupla. Turvaväli on vähintään tupla, kun menee tämä maski päässä. Tämä maski päässä, kun menee tuonne kauppaan, niin voi sanoa, että turvaväli pysyy hyvänä. Ja tämä on se, mitä minä nyt omasta puolestani suosittelen, että THL suosittelee maskin käyttöä ja voi sanoa, että VTT:n testissä, eli Vanhasen takapihan toimistossa testissä, tämä on paras maski ja pitää, turvaväli on loistava. Eli tämä on minun panokseni tähän soronapulmaan. Ja tämä on ihan, mitä tulee muistaa. Tämä on opittu jo silloin, kun meillä oli lautakasa. Hyvä. Hei, kiitos Matti Vanhanen. Tämä oli nimenomaan se, mitä me ollaan kaikki mietty. Tuleeko käyttää näitä maskeja ja mikä maski on paras? Nyt me tiedetään, siis nyt on testattu kaikki maskit, on testattu, ihanaa, kyllä VTT tietää. Toi on hienoa. Kiitos Matti. Moni on pyytänyt, että hei, Mieto oli loistava. Ja tota noin niin...
Kiitos Päivi, kiitos Mirva, kiitos Simo myöskin sieltä, niin Paanasta pyytää Jukka, otetaan Paanenkin kohta kehiin ilman muuta, mutta siis on pyytänyt, että Juha Mieto pitää ehdottomasti saada takaisin nyt näin, mitkä on fiilikset tämän pääsiäisen jälkeen. Kyllä kerta kaikkia mun on enemmän kuin rakkaus suhuren mämmihin. Nota kunnon tuoheesta tehtyjä ropehia meni nyt pääsiäisenä 40 meni päivässä. Nota sinä mämmiä kun lappasi menemähän sinistä maitua ja sokuria oli päällä, mutta havahruin siihen, että nyt on mietaan aika lanseerata jonnilainen uudenlainen kampanja. Totta, kaikki varmasti kuulee tästä hashtag MeToo-kampanjasta, mutta nyt tuloo tilalle uusi, se on nimeltään hashtag MeToo. Kerta kaikkiaan tässä pääsiäisenä, kun mä muniani siinä ihmettelin ja maalailin ja kymmeniä ropehia mämmiä kiskoin, niin sain muutaman puhelun ympäri maailmaa, notta oli tykänneet tästä hashtag MeToo-kampanjasta. Siis ensimmäittenä soitti Harlini Renny. Oli kuulemma kerta kaikkiaan Kiinassa ja saanut siellä jotain itämaalasta ruokaa, mutta kuulemma oli ollut hyvin hashtag MeToo. Sitten soitti naapurista tuosta Tuurista veli Keskinen ja oli kuulemma pääsiäisenäkin saanut maistaa brasilialaista kahvia. Ja kuulemma oli ollut sekin hashtag MeToo. Notta viimetteen soitti Jölyhän Tiina. Tiina oli pääsiäisenä saanut paitsi tämän lentokoneellisen tavaraa, niin maistaa mämmin kylkehen Tapen tarjoamaa pääsiäismunaa. No siinä rakkauden kipinä lentelöä, mutta ei se Tiina sitten muuta sanonut kuin jotta, että kuulemma Tapen muna maistui ihan miedolta. Joten hashtag MeToo. No että ruvetkaahan tekemään hashtag MeToo. Voin kertoa, että se on kerta kaikkiaan parempaa kuin mämmi ropehi ja rupeisi syömähän. Voi herra iästä sentään. Hei, Ville Haapasalo on pyydetty myös, niin Ville, kerro sun mietteet. Eli suomeksi helkkari mukavaa keskiviikkoa kaikille. Venäläiset, he osaavat aina uskomattoman hienosti erilaisia sananlaskuja. Otetaan niistä yksi. Joka on suomeksi. Kun olet korviasi myöten kusessa, on parempi pitää suu kiinni. Kiitos Ville, tämä nimenomaan me haluttiin kuulla. Oh, Andy McCoykin pääs tänne. Yeah, rock and roll, no sitä olla täällä pääsiäisen jälkeen. Mä sanon teille tässä, että me tossa myöhästyttiin keikalta aikanaan, kun me oltiin kauppakeskuksessa ja sieltä meni yhtäkkiä sähköt poikki. Sähköt meni poikki, niin basisti juuttui 2 tunniksi liukuportaisiin. Eikä me pystytty aloittamaan ilman basistia, että se oli herkkärin siis. Tuli funtsin, tuli mieleen tässä. Se oli yksi pääsiäiskeikka aikana. Mutta joku kysyi, että mites Kari Tapio, Päivi Svartsa, Jouni Jyrkinen sitä, niin mä ajattelin vaan semmoisen niin kuin hauska on se, että kuinka paljon Kari Tapion ääni hänen uransa varrella muuten muuttui. Mitä vanhemmaksi hän tuli, sitä enemmän hänelle tuli sitä semmoista vibraattoa ja sitä enemmän tuli sitä rintasointia. Ja mä ajattelin vaan semmoinen pieni pätkä, jos semmoinen esimerkiksi joku näin, että on pohjan tähden alla, tää koti mulla mainen, mä elämästä laulan. Onhan suomalainen. Hei, Susanna Ahola-Salem on pyytänyt Bryan Adamsia sitä pienen pätkän, joten otetaan sitten vaikka niin, että Bryan Adams laulaisi, hänellä on sellainen käheä soundi, niin sehän meni sekin näin, että back in the summer of 69.
pikku, noin, joo. Back in the summer of 69, oh yeah. Meni about johonkin ton tyyppisesti. Anna Pesonen on pyytänyt, että saako pienen pätkän Bruce Dickinsonin Iron Maiden, ja kautta ton alussa olleen tota noin, niin Antsa Mertarannan jälkeen, niin kautas run, silloin se run to the hills. Se pitäisi vaan vetää oikein lujaa. Run to the hills. Ei vitsi, täytyy sanoa, että run for your lives. Vedetään se nyt tällä kertaa tolleen niin sanottu falsetin kautta. Ja sitten sen jälkeen me päätetään ilman muuta ilta siis kunnon meininkiin, ja sehän lähtee Ozzy Osbourne, ja tota noin, niin näin se menee. I was Sharon Harris in Shadow. No Shadow. Oh, what's the bad? I guess it's bad. Feeling with my love because she can live me with my mind. People think I'm insane because I'm drowning all the time. Yeah, it's a fun. It was a fun. Don't think of things, but nothing seems to pacify. Don't think I'm insane if I don't think to pacify. Won't you help me? Occupy my brain. Oh, yeah. Oh, this shadow. Oh, this shadow. Oh, this shadow. Oh, this shadow. Oh yeah, we share I Matty Wan and another, but it's the greatest underwear. This is the greatest, yeah. We're the greatest, let's do this. We're in it together. Sharon, yeah. Hyvät naiset ja herrat, näihin Matti Vanhasen VTT:n tutkimiin maskeihin on hyvä lopettaa. Muistakaa, tämä on siis se maski, joka Matti Vanhasen VTT, Vanhasen takapihan toimistossa teistettu maski, joka pitää ihmiset kaikista kauimpana. Ja voin kertoa, että tämän kun vetää päähän ja menee lähikauppaan, niin homman nimi on se, että ihmiset pysyvät loitolla ja pitävät turvavälin, elleivät jopa tupla turvaväliä.